I'm sitting in my car. I took it off work. And I'm in my car. I can listen to the music as loud as I want. This is a Russian channel, Sputnik. Sellaiseksi omaksi kutsumukseksi, niin kuin minä osaltani koen. Radio mutta dieti, että, täällä tarvitaan. Lupaukset on tyhjiä. Koitan vähän opiskella, sinä luot musta nami, jota valitat, kun elämä ei ollutkaan easy. Oli, että nyt olisi sitä apua saatavilla, että tulkaa hakemaan, että tässä on niin kuin erittäin paljon näitä haasteita ja varsinkin nyt, kun on konflikti, jossa hyvin paljon tästä sodankäynnistä käydään niin sanotusti kaupungissa ja asutuilla alueilla, niin tämä on erittäin haastavaa, että Syyrian...
The cover was the juice.